se olisi silakan siivousta ja savustusta ohjelmassa. Nyt ei ole kuvamateriaalia kalastuksesta, mutta tässä on sankollinen silakoit. Kävin aamulla kalastaa ja nyt olisi tarkoitus siivota ne ja savustaa ainakin pari ritilää. Tuossa on niin paljon, että mä kyllä laitan osan pakkaseen. Niin pääsette nyt sitten seuraa tätä operaatiota ainakin hetken. Oli tosi nätti sää, aurinko paistoi ja kala tuli tosi kivasti. Et olisi saanut sitä kalaa kyllä niin paljon kuin vaan olisi jaksanut nostella. Mäpä näytän teille tätä saalista. Eihän niinku kauniita ne ei just nyt ole, mutta me ollaan tosiaan tarkoitus, että mä vaan puhkon ne ja that's it. Tähän mä laitan puhkotut ja mietit, pitääkö mun huuhdella ne erikseen vai miten mä nyt teen. Mulla on tässä ehkä nyt 20 minuuttia aikaa ja sitten mulla on opetustunti tuossa välissä, eli töitä, niin joudun hetkiseksi sitten lopettamaan. Te ette kyllä nähnyt mitään siellä. Mulla on täällä siis, tänne mä laitan perkeet ja tonne isoon sitten noin itse silakat. Mun on pakko sanoa, että mä en muista milloin viimeksi mä oon silakkaa perannut. Ennen kuin mä näytän teille tarkemmin, niin mä vähän itse tässä fundeeraa. Että nyt sitten saatte tällaista aitoa materiaalia, että sitten kun joku muistelee, että miten näitä silakoita perattiin. Perataan niin kuin muikut. Et pää irti ja sitten samalla otetaan noin suolet. Sitten mä vähän vielä niin kuin tyhjennä, että onko siellä jotain tai jäikö jotain. Et jos näistä tekisi isommista silakoista pihvejä, niin nekinhän vaan sormilla niin kuin kannattaisi puhkoa tai avata ja ottaa sitten noin selkäranka. Sitten kun nämä niin kuin huuhtelee tässä hana alla, niin sitten tässä kyllä lähtee noin suomutkin. Mä en usko, että te haluatte katsoa niin kuin montaa tuntia tätä silakan perkausta. Mä mietin, että täältä löytyy vähän mätiä. Mulla tulee mennä tosi kauan tässä. Mä en muista, että onko mä ikinä syönyt savustettua silakkaa. Niin tää on ihan mielenkiintoista. Mielenkiintoista sitten katsoa ja maistella, että miltä maistuu. Musta kyllä tuntuu, että tässä kannattaisi olla ihan toinen ämpäri tai joku kulho, missä olisi vettä. Et siinä voisi näitä huuhtoa. Mä luulen, että tässä kyllä tulee kehitettyä sit kun tätä tarpeeksi. Täällä oli maitia. Kudut käynnissä. Kun tätä tässä tekee tarpeeksi pitkään, niin varmasti tulee kehiteltyä vähän nopeampia tapoja. Mut joo,
käykää ihmiset silakan kalastuksessa. Se on mukavaa, kun sitä kalaa tulee. Sitä tulee oikeasti sitten, kun parvi on kohillaan, niin tulee kivasti. Nyt tää oli sen verran iso, että musta tuntui, että tänne jäi nyt tätä tavaraa. Täällä on aika paljon maitia. Niin, tämähän on tää silakka niin pehmeätä, että tän saa auki ihan sormilla. Osa oli vähän isompia jonkin verran, mutta tämmöstä niinku, no, mun mielestä niinku silakat nyt on semmosia suht pikkusia. Ja mä en muista, siitähän on jotkut suositukset, että just niitä isompia silakoita niinku ei kannattaisi. Mä en muista, että miten niitä oli, että niitä ei kannata ihan älyttömästi syödä. Sen elohopeakertymän takia. Mutta mä en muista, että kuinka isoja niiden silakoiden piti olla, että sitä niinku piti miettiä ja että kuinka paljon niitä silakoita sitten niinku piti syödä. Tai niinku, että sitä piti syödä, että sitä alkoi miettimään. Tänne kyllä niinku jää, kun nythän näissä on tätä kutua, tai kutuaikaa, niin täällä on tätä mätiä ja maitia. Niin tänne kyllä jää tänne niinku silakkaan näihin isoimpiin. Varmaan on noissa pienimmissäkin. Et mä en tiedä, onko jengi näitä avannut sit ihan kunnolla vai ottaako niinku vaan enimmät pois ja sitten vaan savustuspönttöön. Siitä on useampi vuosi, kun mä oon viimeksi niin kuin ihan asioikseni käynyt silakkaa onkimassa, että kalamaratonissa nyt tulee aina käytyä, mutta kun siellä haetaan se yksi silakka ja se riittää, että sieltä nyt ei niin kuin pannulle haeta. Sen mä tiedän, että koska kalamaratonissa tämän virhe on monta kertaa tehnyt, että on mennyt sinne liian aikaisin aamulla, että se on ollut vielä jopa vähän hämärää, niin ei syö. Että kyllä se pitää olla niin kuin päivä jo sen verran alkanut, että on valosaa. Mulla oli aika lyhyt litka tänään käytössä. Ei ollut mitään noita, en käyttänyt edes folioa. Ihan perus silakkalitka, mitä löytyy mistä tahansa kaupasta, jotka kalastusvälineitä myypi. Saattapi olla, kun mulla tässä kohta tää tauko tulee noiden töiden puolesta, niin että googlaan siinä välillä nopeasti vielä vinkit silakan perkaukseen, niin saattaa olla, että jatketaan sitten perkaushommia eri tavalla. Se on herätyskello merkkinä siitä, että nyt pitää ruveta töihin. Mä laitan kalat jääkaappiin ja käyn vähän Googlessa ja palataan asiaan. Nyt on vähän töitä tehty ja Googlessa käyty ja ihan ohjeiden mukaisesti on silakoita perattu. Ei siellä tullut sen kummempaa uutta ideaa. Siinä ehkä otettiin vaan enemmänkin noita. Mä näytän. Pää poikkee ja sitten täältä nykästään noin suolet. Ja siinä, no tässä siis katson yhden tubevideon.
kalastuskanavalta, niin otettiin nuo etuevät ja tätä vähän aukastiin. Sieltä paremmin noin sisukset. No nyt mä otin, niin kuin mä sanoin, etuevät kans pois ja sitten vaan nykäisee sisukset ja tääkin on nyt niin pienet joo, no tähän aukeaa ihan näin. Mutta tässä tulee nyt kyllä kestämään, koska nyt mulla on ne kaikki tuossa. Näytän. Niin mä rupean nyt perkaa sen verran, että mä pääsen sitten tonne savustuksen pariin, niin otan teidät mukaan siinä vaiheessa. Tää on nyt pellillinen. Ja mä laitan ne sinne. Sitten mulla on tämmöistä leppäsavustushaketta käytössä. Mä en oikeinkin tiedä, miten paljon tää pitäisi laittaa, mutta mä laitan reippaasti. Mä oon vähän semmonen, että mä oon hyvin suurpiirteinen näissä savustukseen ja kalastukseen liittyvissä asioissa, että mä ajattelen niin, että kunhan jotakin tulee. No. Sitten jatkojohtoon. Mulla on vielä vähän täällä terassi laittamatta kesäkuntoon. 20-25 minsaa. Mä sanon, no aika pikkusia. Niin. Mä en suolannut niitä ollenkaan nyt. Että olisi varmasti pitänyt laittaa tekeytyy aikaisemmin. Tai sitten voisi jälkikäteen suolata. Mutta mä tykkäsin sitten Googlesta löytämästäni ehdotuksesta, että kun on lämpimiä, niin sitten nakkaa suolaa päällä. Mun mielestä kuulosti ihan tosi hyvältä. 25 minuuttia on nyt mennyt, niin katsotaan miltä näyttää. Nyt kun sitä on tosta, no niin, savut silmässä, se kuuluu asiaan. Oh my god. Mä en tiedä, pitäisikö näitä olla vielä lisää. Niin kun mä oon tottunut semmoiseen ihan ruskeeseen kalaan savustimesta, joten mä laitan nää takas. Aivan. Ei kannata sit laittaa tohon muovipöytään Noin, eli virheestä viisastuneena. Muistakaa joku alusta tohon terassin pöydälle. Tuossa joutessani luin, että silakat kuuluisi savustaa kokonaisena kuivumisen estämiseksi. No nyt ei tehty niin. Tää katsoo, onko mulla vielä jäljellä tuolla silakoita, joita ei ole perattu, niin kokeillaan sitten yksitti silleen. Silakat on perattu, niin kyllä ne nyt menee perattuina tonne lisää savustimeen. Suolaliuos ennen tai jälkeen olisi varmasti fiksuin, mutta nyt mennään näin. Toi on Petrolle. Ja nyt te mietitte, että eikö koira saa kuin yhden pikkus silakan, niin hän on kovin allerginen. Mä söin jo yhden ja
kun mä suolasin niin siihen päälle, niin pakko sanoa, että eihän se suola oikein kyllä tarttunut. Eli suola liuos ennen tai jälkeen. Mut, jatkoa.